tästä pelistä he oikeasti saa sellaisia onnistumisen semmosia tota, noin tunteita tai sellaisia, niin kuin, että nyt on kyllä elämässä saanut jotain aikaiseksi. Pitäis pelata vähän useammin näitä crasheja. Voi toista se oli kyllä noihin aikoihin. Tämä nykyaika tämmöistä, kun mennään tuolle, niin tota noin. Lähdetään tästä vähän moottoripyörällä nyt kilpa... Mitä? Miksä, missä mun bon... Lä. Missä mun kova lähtö on? Ette voi estää minua, poliisit. Minut on luotu voittamaan tämä kisa. Pyllypöksy, kun mä oon mennä tänne ja sit sä tulet vaan eteen. Toiselle estää... En saanut tuosta tommoista... Tiemurteleva tie, loistavaa. Ei tää ollut paha. Voisitko väistää? Millaisia poliiseja te oikein olette? Älä pappa boksi voi. En mä halua tonne. Siis miksi mun pitää mennä tonne? Kun mä en tahdu, mennään tästä tänne. Moi sininen auto, mä menen sun ohitsesi. Oi oi oi, kun mikä lähti lentoon. Mikä lähti? Mikä lähti lentoon? Mikä mikä? Mennäänpä tästä tänne näin ja näin lälälälälä. I'm coming for you. Poja. I'm coming for you, nigga. Joo. Et tule eteeni. Miksi tässä on tämmönen? Kuka sen siihen laittoi? Miksi sä menit mun edelle? Mä en ala tätä rallittaa monta kertaa uudestaan, joten ihan oikeasti tuota noin mä haluaisin voittaa, jos se mitenkään käy päinsä. Oi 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 oi, kyllä lähetti lujaa, nyt kyllä mennään niin lujaa. Crash lähestyy kolmatta kilpaa, kolmantena olevaa kilpailijaa. Hän menee tuostalaisesta vauhtihommelista, hän hyppää hyppyrin, eikö siis tuota noin rotkon ylitse. Hän menee vauhtihommelista, hän hyppää rampista, hän menee vauhtihommelista, hän saa turpaansa kohta. Hän hyppää, hän lähestyy maalia, hän tulee kolmanneksi, mutta se ei riitä mihinkään, koska hän vaatii itseltään liikoja. Ei päässyt ekaaksi. Just tämmönen sakelin perfektionisti crash, kun pitää kaikki olla aina niin, just niin tip-top, kun tota noin. Niin kuin se haluaa. Ja puhuminen noin kuin... Joo. Kyllä tämä tästä. Minut on luotu voitto. Ja. Missä mun superralli pärjällä? Moi, saanko mä ajaa tästä? Kiitos. Väistäkää minua. Minä olen kova ajurimiehi. Mä oon tämmösiä ajurimiehiä. Mä ajelen tästä tällä lailla näin niinku... Pelottelen ne linnutkin tiehen, sen otan tästä vähän laatikkoa näin. Sitten mä vähän niinku välttelen poliiseita tällä lailla näin. Ja sitten mä vähän väistelen näitä hommeleita tässä näin. Ja sitten mä tota noin käännyn tästä vähän vasemmalle. Sitten mä käännyn oikealle. Sitten mä menen ujaa taas jälleen kerran. Ja mä oon ihan sorkeen ajaa tätä moottoripyörää. Mut ei se mitään haittaa. Päästäkää mut ohitsein. Teidän ohitsenne, koska mä olen se, joka voittaa pallepöksi, paper, sipaa, pikkapokka, me pois mun edestäin. En mä voi tätä enää voittaa, mutta ei saa koska luovut pyllyttää, ei saa koska luovuttaa, ei saa koska luovuttaa. Luovuttaminen on nuupeille. Ja krässi ei ole nupsipoika. Mähän tämmösiä äkkijarrutus sammaleita tehdään, tästä mä käännytän tästä vähän niinku oikealle tallesta. Sit mennään tästä suoraan. Voisitko mä estää minun, kiitos? Mitä poliisi tietää? Miksi mä olen viides? Ai niin tällä taisi olla nooni. Nooni. Moi, mitäs kuuluu? Saanko mennä tästä? Kiitoksia. Älä tule! Hui! Samaa kampukka. Ei paksi voi, mamma. Mammani mun, mihin me ollaan menossa? Tuonne vai? Loistavaa. Ajaa, kukaan ei mene edellä. Voinko mä katsoa taaksepäin? Kai. Oi vitsin pyksy. Tähän meni huonommin kuin viimeksi. Olja.
pahoilla, Nigras. Ehkä sinua vain ei ole luotu voittamaan. Mikset sinä saakelin kokoaminen sinne? Koska sä oot kipeänä vai? Joo. Okei. Otetaan vielä kerta. Niinhän se oli viimeksi kolmas kerta toden sanoo. Se tarkoittaa sitä, että kolmas kerta on se tosiasia. Eli mitä nyt tapahtuu, niin se on totta. Elikkä jos mä voitan tän, niin sen mä voitin tän ihan oikeesti. Jos mä hävisin tänne, jos mä hävisin sen. Oi nyt on lupaava lähtenyt töitä. Että voi estää minua, että voi estää minua, että voi estää minua, että voi estää minua. Maksi moi! Miksi paksi poksi? Laita se pylly pois edestä. Vitsi apina. Vitsi apina. Apina auto. Ei siinä oli tommonen. Ei saa luovuttaa. Nyt mennään. Kukaan ei voi. Enempää ei tule vastaan käymisiä. Olen päättänyt sen. Nää jätkäthän muuten yrittää kiilalla paljon enemmän kuin aikaisemmin. Elikkä mä en saa enää luottaa niihin, en sitten pätkän vertaa sakeli tietääkö. Moi, mä meen sun ohi. Moi, mä meen sunkin ohi. Moi poliisi, sä oot apina. Voisitko mennä pois mun edestäni, herra poliisi? Voisitko antaa, et voisi antaa minulle vauhtia ei sitten? Voisitteko vähän hidastaa vauhtia siellä edempänä? Mulla on tällainen kiire menossa. Mä aion voittaa. Nyt kuule jätkä, kuule sä kiilaamaan, kuule kun mä menen tästä sun edessä tälleen näin. Noni ja ojaa menee. Persin boksi! Tämä ei tiedä. Pois edestä, homo! Homossa ei oo mitään vika. Mene pois. Noni. Noni. Ei tästä, ei tämä vaan, ei tämä oo kuule Crash sun hommia. Älä mene hyppyrissä. Kuka käski mennä hyppyrissä? No minä. Nyt mennään tästä tälleest näin niinks sellaist. Sit mennään tästä tälleest niinks sellaist. Sit mennään tästä tälleen niinks sellaist. Ja me päästään taas kolmanneksi niinks sellaist. Tarkoittaa sitä, että tosiasia on se, että saat aina kolmas Crash. Ikuinen kolmonen. Onks hyvä mieli? Onks hyvä mieli? Joo. Bullshit. Pulsernan pursi porsi paksi poksi poi poi. No mennään tämä. Tämä menti. Joo mennään, menti, mennään, mennään. Pitäpä sit myöhemmin mennä toi toinen, toi kilpahomma, niin silleen. Sit kun tämä krässää oman ajotaitonsa takaisin. Se on menettänyt ajokorttinsa. Otetaan tästä vähän tällaista nää. Mä tapaan sut, hyppään, pomppaan moi. Mitä täällä tapahtuu? Antakaa mä checkpointti. Oi se on matto. Moi, saanko mä mennä tästä? Kiitos. Oi matto niin, älä jätä mun. Miss miu alatti niin on, täällä on kyllä matto. Miss miu alatti ja henki on. Eiks henki vois tuota? Ai kiitoksia checkpointti. Eikös henki tuota voisi tulla ja mä voisin pyytää siltä että antais mulle vaikka antais mulle vaikka kiisseli. No ei, checkpointteja niinku joka kohta, että mä niinku saisin koko ajan niinku checkpointteja sille niinku. Oi kristalli. Henki antoi minulle kristallin, vaikka en mä toivonut. Kristalli. Et kuule huija. Kylläpä se on nannaa tämä elämä nykyään, vitsi mitä mä duunaan. Ohlia. Elämäni on niin kurjaa. Elämäni on niin loistavaa. Huijasin teitä. Kvak. Joo. Ei ollut tarvetta tuolle ääni-efektiä alle.
Anna tulla. Anna mennä, anna mennä. Hei hei! Noin. Oi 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 oi. Mikäs tää on? Älä tapaa mua ainakaan. Tää pois. Noin, siellä toinen. Luulta poika kuule, mäkikki poika. Okei, mä en vaan... Läälälälä. Boi. Tuu tänne matto. Mitä se siellä huitoo veittelee se kuule? Annappa kun mä näytän miten tämä... Apua! Mitä? Se vei mun! Noni. Lähdetään kävelee alushousu sillä ilmaa. Sellaista se, otan. Sehän oikein on mukavaa. Sitä minäkin teen joka päivä. Kävelee koko kesälomaa sinänsä meni siinä, että mä kävelin ilmassa alushousu sillä. Kuole! Ei sitten. Ai se kuoli. Ja se kuoli sieltä nousi. Pyllysavut apua! Mitä vaan? Ei sitten. Wiu! Mua kiinnostaa, jos te omenat kuolet. Olisiko mulle checkpointti? Missä se on seuraava checkpointti? En mä tiedä. Checkpointti on aika mukava sillä lailla, että sit saa silleen niinku kuolla rauhassa silleen sekunnan ja sit on taas silleen niinku, että missä on mulle checkpointti? Moi Matti. Sä et mua tapa. Ei mitään vitsiä. Checkpointteja mä en mä älä. Mä vihaan tätä peliä. Ei, mä rakastan tätä peliä. Siis mä rakastan tätä makkaraa. Makkaraa, kakkaraa. Pomppu. Että mä uuhuin semmonen. Pajuka. Semmonen zumba fitness, että... Moi. Mitä mä teen? Moi, kuole! Mitä vitsi? Mä en tiedä mitä tapahtui. Kiitoksia. Että bom. Moi, mitä kuuluu? Mä olen tulossa täällä mun lentävällä matolla. Alkaa vihastuttaa tää homma. Miksi ei tämä hyppää tupla hyppyy? Ei oo niin, ei oo... Onko se nyt niin paljon vaadittu hypätä tommonen vitsi... Vitsin tommonen justiis. Hyvä on, mennään nyt vaiheelta hyvin varovaisesti. Pompataan tästä yli ja ylämään ylös. Odotamme kun hän tulee veitsensä kanssa ja lopettaa riehumisen. Menemme hänen taakse. Assassinoitu. Odotamme kun tuo heittää tuolta tommoset, no ei mennä tarvi odottaa. Oispä se, nää, voi vitsi. Tämä te. Terve purka ja nyt lähdetään tappamaan kaikki. Olet mun assassinopari. Puretaan tämän tyypin taloon, niin sitä alkaa itkettää niin kovasti. Kun voi mun taloon, niin meni nyt kyllä nyt. Oppii paha, ettei saa kiusata pikku tämmösiä... Mikä liian maa... Jussi tämä... Mikä orava tämä on? Pussimäyrä. Pussikenguru. Pussirotta. Pursuparsi. Nyt ei saa feilata tätä, sinne meni omenat, mutta ei kiinnosta. Et! Hyppää. Hyppäämme. Yes, checkpoint! Tämä on tietää hyvää! Narruksä muuten äsken mulle? Narruksä mulle? Narruksä mulle?
Oi bonus. Bonus tarkoittaa sitä, että nyt lähdetään tuhlaamaan meidän elämiä. Moi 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 moi. Se oli pakko vähän tappaa teitä. Tää on ihmettä. Älä tapa itseäsi. Lyökin kestävä kaveri. Mitä vitsiä meni läpi siitä? Mitä sille tapahtuu? Moi, saanko mä mennä tästä? Kiitos. Mattoudu! Miksi et sä hyppää tuplahyppyyn ja... Miksi et sä hyppää tuplahyppyyn ja... Mä en jaksa onottaa, että sä lopetat tuon huitumisen. Joo, on hieno. Okei. Terve purkaja, mitä kuuluu? Mä tiedän, mitä mä teen. Pyllypää. Onks sä nyt matto siinä? Okei, jos. Vähän omenoita. Älä! Kiitos Aku. Kiitos Aku, olet minun paras ystäväni tästä lähtien. Minä aina tiesin, että sinun voi luottaa, että sinä tuota noin mitä vitsiä. Missä mun laatikot on Aku? Senkin tunari. Eiköhän tämä pötkynä tässä riitä sitten tältä erää, että kiitoksia. Kiitos kun katsoit. Käydäänpäs katsomassa vielä koko ajan, koska kokoolla meillä jotain asiaa. Ensin juodaan juissi. No niin koko, sanopas jotain. Okei, ei se voi sanoa, ei se voi sanoa yhtään mitään. Kiitoksia kun katsoit. Kiitos koko ajan. Joo, ei tässä tuu mitään. Olen menettänyt minun naisellisuuteni. Hyvästi kaikki. Hyvästi koko maailma. Olen menettänyt kaikkeuden tässä maailmassa. Noniin, joo, kiitos. Kiitoksia kun katsoit. Hei hei.